Ja seuraavaksi meillä on sitten Johannes Pernaa täältä Helsingin yliopiston kemian laitoksen Gadolin luokka. Sä oot laittanut tänne titteliksi, sulla on kaiken näköisiä eri paikkoja, missä sä olet. Mutta että Johannes opettaa kemiaa ja... Sori, mä voisin Mä oon Johannes Pernaa, mä tuun Helsingin yliopiston kemian osastolta, niin kuin esiteltiin, ja siellä työskentelin esimerkiksi kemian luokka Gadolinissa, jos osa teistä on voinut vieraillakin opinnoissa. Ja sitten päätyönä niin toimii yliopiston lehtorina kemian opettajakoulutusyksikössä. Eli mun opiskelijat, jotka valmistuivat, ne on tulevia kemian opettajia, jotka menee sitten eri puolille yhteiskuntaa, erityisesti kouluun ja muihin paikkoihin töihin. Onko mulla mitään, jolloin saan siirrettyä näitä slaideja? Ei oo. Okay. Mä voin tulla sun sorvessa. Mä oon tässä. No niin, multa pyydettiin erilaisia juttuja tänne näin ja esimerkiksi käsittelemään asioita, miksi mä oon valinnut luonnontieteet ja kemian ja miksi kemian opetus on mun leipälajini tällä hetkellä ja minkälaista on innostava kemian opetus, ja näistä mä nyt pyrin puhumaan. Ja tuossa huomasin edellisen esityksen pohjalta, että tässähän kuuluu aiheeseen esitellä vähän sitä omaa taustaa, että saadaan tämä konteksti selville, minkälainen ihminen täällä on. Niin. Mä tulin Helsingin yliopistoon vuonna 2001 opiskelemaan farmasiaa. Ja sitten mä opiskelin sitä farmasiaa siinä muutaman vuoden ja vaihdoin sitten kemian opintoihin, koska siellä farmasialla oli kemiaa ja mä innostuin siitä tosi paljon, niin mä halusin opiskella sitä kemiaa syvemmin, niin siksi mä vaihdoin kemian laitokselle. Ja vaikka farmasiakin oli luonnontiede ja sen mielenkiintoinen olisi tuottanut mulle mukavan työpaikan ja niin poispäin, mutta mä vaan innostuin siitä kemiasta. Ja sitten kemialla mä opiskelin ensin kemiaa ja mä kokeilin kaikkia erilaisia maisteriohjelmia polymeerikemialla, kävin organisella kemialla, mutta sitten mä valittin kemian opetuksen sen takia, että mä innostuin siitä opettamisesta ammattina, ihmisten kohtaamisesta, oppimateriaalien laatimisesta, ja sitten pidin sitä työtä mielekkäänä. Opettajatyö on arvostettu ja se on kohtuullisen hyvin palkattua ja siinä on hyvät kesälomat ja näin poispäin. Mä oon itse opettajaperheestä kotoisin. Mun äiti ja isä on liikunnan ja terveystiedon opettajia. Ensimmäisiä akateemikkoja meidän suvussa sitä, niin oli maanviljelijöitä ja sotilaita. Mut mä muistan aina lapsuudesta sen, kuinka kiva oli, että vanhemmat oli kesällä läsnä ja muutenkin tehtiin paljon yhdessä asioita, kun olivat siinä saatavilla. Miksi mä alun perin valittiin farmasian, niin siinä oli kaksi syytä. Maatilalla paljon tehtiin hommia niin, että sato vettä ja sato räntää ja oli kylmä ja välistä oli kuuma ja näin pois. Mä ajattelin, että jos mä jotakin pystyn elämässä saavuttamaan, se olisi työ, että on sisällä saa tehdä töitä. Tuo sisätyö, ei sada päälle, ei ole kylmä, näin poispäin, mukava käydä vessassa, inhimillistä. Mä koin, että tämä on niin kuin hyvä tavoite. Plus, että farmasialla oli aivan järkyttävä määrä naispuolisia opiskelijoita. Mä tuun Kauhavalta. Meidän lukiossa oli mun vuosikurssilla 60 ihmistä, josta noin 7 oli tyttöjä. Ja mun alakoulussa oli varmaan 4 luokalla ja yläkoulussa 2. Kauhalla ei ole kovin paljon naisia. Ja nyt kaikki ihmiset, jotka on muuttanut sieltä, mulla on paljon kavereita tänne tullut, niin kaikki kaverit, mulla on 2 poikaa, mun varhalla ystävällä on 2 poikaa, jollakin 3 poikaa, velillä on 2 poikaa, pikkuvelillä 1 poika, niin sieltä on, mä tiedän, että sieltä on 1 tyttö syntynyt. Kaikista kauhavallista, jotka on tullut tänne Helsinkiin. Se on ihmeellinen paikka, ilmeisesti jotain vedessä. No, joka tapauksessa se oli niin kuin yksi nuoren miehen motivaatio, minkä takia mä tulin Helsinkiin opiskelemaan farmasiaa, mutta siitä on tietenkin ajatukset muuttunut. Ja nyt sitten tähän, että miksi luonnontieteet ja kemia, niin mä heittäisin myös teille kysymyksen. Ottakaa siitä vierustoveri ja pohtikaa muutama minuutti äänen vierustoverin kanssa, että mikä on teidän lempiäne koulussa, jos se on joku luonnontiede, niin hyvä, jos se on kemia vielä parempi, jos se on joku muu, niin kertokaa siitä ja kertokaa vielä, pohtikaa, että miksi se on kiva. No niin, olkaa hyvä, ottakaa vierustoveria jutella. Viimeiset lauseet. Ja sitten kiitoksia aktiivisuudesta, mennään eteenpäin. Nyt mä oon täysin vakuuttunut kemian merkityksellisyydestä tässä maailmassa, niin kuin avauspuheenvuorossakin saatiin erilaisia esimerkkejä, en käy niitä uudestaan läpi, mutta se on, että väestön määrä kasvaa ja kemia tuottaa ratkaisuja, joiden avulla
tässä tuotetaan turvallisuutta ja hyvää elämää, hyvää elämää kaikille. Ja sitten se, mitä Pekkakin siinä sanoi, niin itse myös korostan yhteistyön merkitystä, että vaikka kemia on keskeinen luonnontiede tässä kaikessa, miten näitä ratkaisuja laaditaan, niin kemistit työskentelee osana monitieteistä tutkimusyhteisöä. Ja se näkyy hyvin täällä kemian opinnoissa, jos tulette Helsingin yliopiston kemian osastolle opiskelemaan, niin maisterivaiheessa, kun on kandiopinnot takana kemian perusteet taskussa, niin sen jälkeen siirrytään työskentelemään omien mielenkiinnon kohteesti monitieteisiin maisteriohjelmiin. Et on meillä täällä niin kemian ja molekyylitieteiden maisteriohjelma, sitten on materiaalitieteet, ilmastoala ja sitten on tällaiset teoreettiset laskennalliset menetelmät ja vielä tämmöinen spektroskopia kemiassa, mutta ne yhdistelee eri tieteenaloja ja siellä opitaan niitä yhteistyön työkaluja, joilla se työelämä sitten pyörii. Kemia työllistää. Tämä on ollut aina itselle iso tekijä, minkä takia minkäkin alan on valinnut, niin täytyy saada ruokaa pöytään ja joku katto pään päälle. Ja kemia on siitä hyvä ala, että ensinnäkin tämä on yksi suurimmista aloista, mitä on olemassa, mutta myös, että voi työskennellä teollisuudessa, voi työskennellä tutkimuslaitoksessa, julkisella sektorilla, mutta kuten myös Kimmo sanoi, niin kemistit voi työskennellä ihan missä tahansa. Itsekin on kemisti, jonka pääaineena oli kemian opetus kemian sisällä, niin väitöskirjavaiheessa mä tutkin tieto- ja viestintätekniikkapohjaisten oppimisympäristöjen kehittämistä, joka omasi kaupallista potentiaalia, yliopisto kaupallisti sen. Sen jälkeen mä lähdin tekemään omalla yrityksellä konsultaatiota erilaisille yrityksille. Esimerkiksi kehitin oppimisympäristöjä lääkefirmoille, mä tein pelien kehittämistä, koska jotkut asiakkaat halusivat, että nyt me halutaan tämmöinen peli, jonka avulla asiakkaat oppii meidän tuotteita. Ja se mun opetuksellinen osaaminen oli siinä se viestinnällinen keino, jonka avulla se kohdeyritys tavoittaa sen asiakkaan. No se meni ihan ok se mun yritysprojektini. Niin sen jälkeen mä siirryin kustannusalalle, mut rekrytoitiin sinne ja mä työskentelin 5 vuotta oppimateriaalibisneksessä ja loppujen lopuksi toimin sitten kustannusjohtajana eräässä pienessä kustantamossa ja tehtiin sähköisiä oppimisympäristöjä. Ja sen jälkeen tuli paikka hakea yliopistolle, kun tämä mun työpaikkani tuli avoimeksi ja siinä oli kova kilpailutilanne, niin mä innostun aina kaikista kilpailuista, niin sitten mä lähdin siitä skapaamaan ja sen sain ja nyt tämä on mun 3. vuosi toisella kierroksella yliopistolla. Mutta ne mun kollegat, joiden kanssa mä opiskelin, ihmisiä on työllistynyt ihan mihin vaan, että osa on tietenkin mennyt kemianopettajaksi kouluihin, osasta on tullut toimittajia, osasta on tullut ihan johtajia, on tullut konsultteja, mennyt myyntialalle, osa on voinut tehdä toisen tutkinnon, yksi omistaa yrityksen, joka tarjoaa tällaisia tapahtumia nuorille, tiedetapahtumia, osa voi olla ihan hyvinvointipalveluissa, ihan kaiken näköisiä aloja. Ne kemian tutkinto antaa kyvyn ratkaista ongelmia ja ajatella, jonka avulla voi itsensä sitten työllistää. No, kemian teollisuudesta esimerkki, niin siellä nyt on paljon työpaikkoja, että se työllistää kaikki. Ei ole kaikkia työpaikkoja edes täytetä, eli tarjottaisiin enemmän ihmisiä kemian alalle, kun jää työpaikkoja täyttämättä. Sitten on vielä muut alat, metsäteollisuus, metalliteollisuus, sinnekin työllistyy kemistejä. Ja sitten päästään tähän, että minkä takia mä oon kemian opettajan työssä. Et Suomessa syntyy noin 50 000 lasta. Olette varmaan nähnyt mediasta, että syntymisluvut on pikkusen laskussa, mutta about 50 000 niitä silti syntyy. Ja se on iso määrä ihmisiä ja ne kaikki menee jollekin alalle. No, kun kerran kemiaa ei valita riittävästi, niin joku toinen ala kiinnostaa nuoria enemmän kuin se kemia. Ja et kemia jotenkin alana ei kohtaa nuorta, että onko se sitten, miten kemia esitetään mediassa, miten nuoret käyttää aikaansa. Joku siinä on, että se kemia itsessänsä ei kohtaa, mutta kemian opettaja se kohtaa ja se motivoi mua mun työssäni kouluttamaan kemian opettajaa, koska sillä mä edistän kemian alaa. Peruskouluja on tuhansia, lukioita satoja, niissä opiskelee satoja tuhansia oppilaita ja opiskelijoita. Et tuhansia kemian opettajia tarvitaan koulusektorilla ja muuhunkin yhteiskuntaan edistämään kemian alana. Kemian opettaja on tärkein kemian alalle sisään heittävä ihminen. Näin se vaan on. Koska se opettaja vuorovaikuttaa tuntikaupalla joka päivä siellä esittelee kemiaa
sisältöinä ja alana ja tutkimusalana ja näin poispäin. No siitä päästään sitten, että minkälainen kemian opetus voisi olla sellaista, mikä innostaa ihmisiä opiskelemaan kemiaa. Ensimmäisenä on tärkeä asia, että niiden opintojen oppijan pitäisi kokea ne kemian opinnot merkitykselliseksi. Niin, että nämä on mulle hyödyllisiä jollakin tavalla. Ja sitten, että kun sitä oppimista arvioidaan, niin se arviointi olisi kannustavaa. Nykyään panostetaan paljon, puhutaan formatiivisesta arvioinnista, joka tarkoittaa sitä, että koko sen kurssin tai opintojakson aikana arvioidaan erilaisilla suoritteilla. Ne voi olla vaikka oppimispäiväkirjoja tai esityksiä tai tehtävien tekoja. Ja sitten silloin kun mä opiskelin, niin oli yleensä semmoisia lopputenttejä, niin ei panostetakaan niihin lopputentteihin, vaan sen merkitys voi olla mukana siellä kurssissa, mutta sen merkitys kokonaisarvioinnissa on pienempi. Niin on suurta näyttöä opetuksen tutkimuksesta, että monipuoliset arviointitavat kannustaa oppimaan ja tukee sitä pitkäjänteistä oppimista. No sitten innostavia työtapoja tarvitaan myös, ja sisältötimanttia, mutta sehän on, koska kyse on kemian alasta, niin se kemia itsessänsä on motivoivaa, jos sitä pitää merkityksellisenä. Ja kemian opetuksen tutkimus. Edellisen esityksen jälkeen kysyttiin, että kun kemia koetaan vaikean oppiaineena, niin näin se on. Kemian opetuksen tutkimus sanoo, että suuri näyttö on siitä, että opiskelijat kokee kemian haastavana oppiaineena. Yksi syy siihen on se, että kun kemiasta voidaan puhua monella tasolla, on se taso, mikä me nähdään omilla silmillä, ja sitten on symbolinen taso, jolla sitä esitetään, ja sitten on vielä submikroskooppinen taso, tämän molekyylitaso, jonka avulla pystytään selittämään, miksi mitäkin tapahtuu. Ja aikaisemmin on ollut semmoinen haaste, että oppikirjoissa on painottunut tämä symbolisen tason esitykset yhdistettynä tekstiin, ja tämä on ollut vaikea median muoto oppia tai ymmärtää, koska ei puhu samaa kieltä, ei välttämättä ymmärrä, ensin pitää opiskella kemian kieli ja sen jälkeen vasta sitä sisältöä. On ollut myös vaikea tehdä semmoisia oppikirjoja, joissa on tällaisia kuvia, koska siihen on tarvittu graafikon palveluksia ja se on ollut kallista tehdä, mutta nykyään kun on tietokoneohjelmisto, jolla ne voidaan tuottaa ne kuvat, niin kuka tahansa pystyy tekemään visuaalisesti miellyttävää ja selkeää oppimateriaalia. Ja sitten on toinen se, että kun opettaja, joka... Ne, jotka tekee oppikirjoja ja opettajat opettaa koulussa, niin ne on kemian asiantuntijoita ja ne hyppii tasolta tasolle huomaamattansa, että nyt vaihdettiin niin sanotusti esitysmuotoa ja sitten oppilaat työskentelee enimmäkseen yhdellä tasolla. Ne aloittaa tältä makrotasolta ja eri tasoille siirtyy paljon vaikeampaa, niin se on monimutkainen se kemian tietorakenne. Mutta me koulutetaan kemian aineenopettajat nykyään ymmärtämään tätä kompleksista kemiallista tietorakennetta niin, että tästä haasteesta päästään yli. Toivottavasti se myös teidän opinnoissa näkyy, että kaikki on selkeästi esitetty ja oppikirjat on mukava ymmärtää. Toinen asia, mikä avulla tässä kemian opetuksen tutkimus tuottaa ratkaisuja, niin on tieto- ja viestintätekniikan hyödyntäminen tässä tiedon esittämisessä. Jos otetaan painettu oppikirja, niin siellä kuvat on staattisia, mutta kun kemian ilmiöt, molekyylit värähtelee, liikkuu, ne on dynaamisia koko ajan, niin se dynaaminen luonne kirjoitetaan sinne tekstiin ja sitten oppijan pitää itse mallintaa siitä tekstistä ja kuvasta se dynaaminen luonne ja silloin ihmisillä tulee erilaisia käsityksiä, että miten se kemia siinä käyttäytyy, mutta animaatioiden ja simulaatioiden avulla pystytään tuottamaan kuvia tai esityksiä, joiden avulla voidaan tarkastella, olette varmaan opinnoissa näitä simulaatioita nähnyt, mutta näiden yksi iso selitysvoima on siinä, että nyt jos tätä katsotaan yhdessä, niin kaikki näkee saman ilmiön ja kokee tämän asian samalla tavalla. Ja sen jälkeen siitä pystytään keskustella. Eli tulee työkaluja,
ymmärtää, kommunikoida, keskustella kemiallisten ilmiöistä samalla tavalla, eikä se jää siihen vastuulle, että luetaan tekstiä ja muodostetaan se kuva sinne omaan päähän ja sen jälkeen keskustellaan. Se kuva on vähän kaikilla erilainen ja siinä syntyy nopeasti korkeita osaamiseroja ennen kuin päästään siitä kemiasta juttelemaan. No, näitähän on netti täynnä hyviä simulaatioita. No niin, ja kolmas iso keihäänkärki, mitä kemian opetuksen tutkimuksessa puuhataan, niin on vaikkapa tämä kokeellinen työskentely. Kokeellinen työskentely ja kun kemia on kokeellinen luonnontiede, niin se kuuluu olennaisena osana niihin kemian opintoihin. Ja nykyään tilanne on tosi hyvä, eli kouluissa on ensinnäkin on laboratorioluokkia, on kemikaaleja, laitteita, opettajilla osaamista, eli pystytään tekemään kokeellista työskentelyä. Ja tilanne on tosi hyvä. Ja sitten kun tuutte yliopistoon, niin myös siellä pääsee paljon tekemään laboratoriossa töitä. Tässä on meidän opiskelijan Monika Kinnusen haastattelu, ja hän sanoo, koko artikkeli voi lukea tuolta alta, mutta että laboratoriokokeita ja laskemista, hän kokee, että kemian opinnot on aika monipuoliset. Ensinnäkin pääsee sinne laboratorioon työskentelemään, ja sitä hän pitää mukavana, kivana puuhana, mutta myös on paljon lukemista ja laskemista. Eli hommataan niitä perustaitoja niin, että ongelmat ratkeaa sitten työelämässä, liittyen vaikka niihin budjettien rakentamiseen, mitä Kimmo äsken sanoi, tai sitten vaikka kemiallisten prosessien suunnitteluun tai palvelumuotoiluun tai mihinkä tahansa. Niin nämä ovat erittäin käyttökelpoisia tietoja ja taitoja, mitä kemian opinnot sitten yliopistossa tarjoaa. Ja nyt siihen merkityksellisyyden tunteeseen. Tämä on iso asia. Tutkimuksen mukaan merkityksellisyyden tunne voi nousta joko siitä, että mitä itse pitää kiinnostavana, eli jos se oppiaine kokee, että se on itselle kiinnostava, tai ajattelee, että sillä on vaikka yhteiskunnallisesti tärkeää, tai että siitä on itselle ammatillista hyötyä. Niin nyt se harjoitus, millä me aloitettiin, jos te pohditte teidän lempioppiainetta, palataan siihen, ottakaa vierustoveri, pohtikaa taas sitä teidän lempioppiainetta, mutta peilatkaa sitä tähän saksalaisen tutkijaryhmän relevanssiteoriamalliin ja katsokaa, että onko se teidän mielenkiinnon kohde siellä henkilökohtainen, yhteiskunnan vai ammatillinen. Olkaa hyvä, keskustelkaa. No niin, ja viimeiset lauseet. Ja kiitoksia. No niin, jos mä nyt itse tässä nopeasti reflektoin, niin se, että henkilökohtaisesta näkökulmasta kemia on mulle kiinnostavaa. Hyvä, yhteiskunnallisesti mä koen, että se on äärimmäisen merkittävää, mun työni on tärkeää, niin kuin tuossa yritin tuoda ilmi, että miksi mä kemian opetuksen parissa työskentelen. Ja sitten ammatillisen relevanssin taso, niin siitä on ollut mulle paljon hyötyä, eli mä oon pystynyt työskentelemään halutessani monella eri alalla. Ja mä oon erityisesti halunnut aina mennä semmoisiin paikkoihin, että jossa on eri alojen rajapintoja, eli on vaikka kemia tai joku toinen luonnontiede ja sen opetus tai sitten sen opetuksen käyttäminen jonkun tuotteen myyntiin tai mikä se joku informaation tuleminen yhdessä muodossa ja sen datan siirtäminen toiseen muotoon ja vieminen eteenpäin. Eli mä oon aina hakeutunut tämmöisille rajapinnoille siksi, että se on ollut kiinnostavaa, siksi, että siitä osaamisesta on maksettu ja että sillä on ollut paljon kysyntää, niin tällaista mä oon tykännyt puuhata. Ja tätä ei mulle yliopistossa kukaan selittänyt, että sä voit tehdä tällaista työksessä. Mä oon aivan itse keksinyt, että tällaista mä nyt sit voisin tehdä työkseni. Ja siihen on ollut sattumaa, että mä oon keksinyt ja mä oon keskustellut ihmisten kanssa. Mä oon aika laajan verkoston ympärille kerännyt, että mä voin mun ajatuksiani peilailla. Ja joku toinen antaa siihen vasta-ajatuksen, että hei, et onko sä ikinä miettinyt tätä. Ja se on tosi tärkeää, että kun opiskelee, niin opiskelkaa yhdessä ihmisten kanssa, jossa yhdessä tulee saavutettua enemmän kuin itseksensä. Ja taas palattiin siihen yhteistyöhön, mutta näin se. Verkostoista on paljon hyötyä. No niin, sitten vielä ehdotukseen näihin relevanssin keinoihin, että jos sitä merkityksellisyyttä kemian opintoihin, nämä opinnot on vain yksi asia. Miten muuten sitä pystyy hommaamaan? On vaikka seuraamalla alan uutisia, lukemalla alan kirjallisuutta, katsomalla elokuvia tai sarjoja, jossa se kemia tai muut luonnontieteet piipahtaa, käymässä osallistumalla tapahtumiin, käykää katsomassa kemia 100 tapahtumat, lehtiä, on kemialehti, on meidän alan ammattilehti, jossa tutkimusta esitellään,
semmoisella yleistajuisella tasolla. Ja sitten harrastuneisuus. Aina hyvä puhua harrastuksista. Katsotaanpas, mulla on täällä linkki. Meillä on Helsingin yliopistossa tiedekasvatuskeskus ja se tarjoaa paljon mahdollisuuksia harrastaa. Täältä mä opin käyttämään tätä ekan konetta noin. Eli nyt kun mainitsin, että mä oon kemian luokka kadolinista, joka on tiedeluokka Helsingin yliopistossa, niin se on osa meidän tiedekasvatuskeskuksen toimintaa, joka tarjoaa vaikkapa palveluita lapsille, nuorille ja perheille. On tiedekerhoja, on tiedeleirejä, tiedejuhlia. Eli kohta mä tuun semmoiseen harrastusikään, että mun lapset on 7-8-vuotiaita, mä menen niiden kanssa tiedekerhoon. Eli isä ja pojat opiskelee yhdessä kemiaa siellä ja sitten kesällä voi tulla kesäleireille. Voi järjestää vaikka synttärit muksulle tuolla Kadoliinissa ja sitten osallistua kursseille, mitä meillä on tarjolla. Täällä on iso määrä erilaisia kursseja, joita voi niin sanotusti syventää lukiotietämystä yliopistorajapinnassa jo lukion aikana. Käykää katsomassa mielenkiintoisia kursseja. Täydellistä. Ja tässä tämä mun esitykseni oli, eli kiitos mielenkiinnosta ja siinä on mun yhteystiedot. Kiitos. Alista itsesi kysymyksiä. Joo, kysymyksiä. Yleensä kun mä esiinnyn, niin mä tiedän, että kukaan ei kysy mitään, jollei ne saa vähän aikaa reflektoida, niin voisitko taas ottaa vierustoverin ja pohtia yhdessä kysymyksiä, niin sitten te pystyisitte minulle esittämään niitä. Olkaa hyvä, ottakaa siitä vielä kaveria. Laatikaa kysymyksiä. Kiitos. Koska mulla on yksi kysymys, koska se oikeastaan liittyy tohon, kun Kimmolle esitetty viimeinen kysymys, että Timo Hirven, oliko se tytär opiskelee, tai kokee kemian kauhean vaikeaksi. Ja tämähän on varmaan tuttu kaikille, kun on aloittanut kemiaa, että se maailma on aina vähän niin kuin vaikea. Niin ootteko te miettinyt niitä hyviä askeleita tavallaan hallita? Sitten tässähän tuli jo tavallaan sitä. Ja kysymyshän on niin kuin oikeastaan ihan kuin opetteli suuren kielen, että kemia on oma kielensä ja siinä on paljon kaiken näköisiä. Sitten kun on käynyt sen kemian koulutuksen, niin kemia tuntuu ihan kauhean helpolta. Niin osaatteko te valottaa tätä niin kuin reittiä, että miten siitä kauhean vaikeasta pääsee sitten yhtäkkiä kauhean helppoon? Joo. Oppiminen tapahtuu niin, että siihen laitetaan vähän energiaa, että siihen tehdään töitä sen eteen. Ja että kaikki pedagogiset innovaatiot, mitä meillä on, eli olette varmaan kuullut käänteisestä oppimista, jossa katsotaan ensin videoita ja tullaan sen jälkeen kouluun ja keskustellaan ja niin poispäin. Ne kaikki työtavat ja niiden kehittäminen tähtää siihen, että me mahdollistettaisiin opiskelijoille optimaalinen niin kuin aika, paikka, henkinen voimavara opiskella, tehdä töitä ja saada kysymyksiä tai saada vastauksia kysymyksiin, joita esittää. Mutta ensimmäisenä pitäisi saada ihminen jotenkin innostumaan siihen työntekoon. Selkeä ne asiat alkaa olla helppoja. Ja siihen se on se ratkaisu. Pitäisi tehdä töitä. Mm-hmm. Oliko kysymyksiä täällä kenelläkään? Mulla on sitten toinen kommentti, kato, kun ei, sä esitit, että Suomessa meillä on kemianteollisuutta tällä ja tällä tavalla, mutta kato, kun nämä nuoret on jo niin paljon valmentuneempi, ne katsoo maailmaa kotikenttänä, niin mä voin siihen vaan sanoa, että kemianteollisuuden arvo on muistaakseni noin 8 biljoonaa, mikä tarkoittaa siis 8 000 miljardia niin, liikevaihto, niin siinä on suhteellisen iso ala ja kenttää kyllä löytyy ja laidasta laitaan. Jos koko maailman mittakaavassa niin kemiaan liittyvät liiketalous käsittää vähän alle 10% kaikesta rahaliikenteestä, mitä maailmassa tapahtuu, niin liikkuu kemian tai sen rinnakkaisalojen kautta. Ja siihen vielä 10% siitä, mitä toi Kimmo on aikaisemmin yrittänyt estää, eli se laito huumekaan. Mutta ei se ole. Hei, meillä on kysymys täällä. Mielenkiintoista kysynyt sitä, että kun olet katsonut näitä tilastoja, että opiskelupaikat ja pyrkineet, niin kemian kohdalla, niin se on aika hyvä sellaiselle, jolla ei ole kovin hyvää ylioppilastodistusta. Niin mitä sanoisitte siihen, että tietävätkö nämä pyrkijät sitten, että jotain sellaista, mitä muut eivät tiedä, että minkä takia kemiaa pyritään lukemaan kuitenkin niin vähän, että tilastoja näyttäisi olevan.
ehkä diplomi-insinöörialalla että yliopistoissa. Puhumattakaan ammattikorkeakoulusta. Joo, siinä on just se, että ne 50 000 ihmistä, kun ne tulee sitten siihen koulun pyrkimisaikaan, niin joku, he pitää jotakin toista alaa kiinnostavampana. Eli esimerkiksi lääkis, oikis, kauppatieteet, tällaiset on aika voimakkaita aloja. Tekniikan ja luonnontieteen alat ei ole sitten yhtä suosittuja kuin ne. Et mitä ne tietää, jotka pyrkii, ne ovat kiinnostuneet luonnontieteestä ja kemiasta, siksi ne pyrkii sinne. Tahtotilahan meillä olisi, että tulisi enemmän hakijoita. No mulla mikrofoni jo sammui ja kuoli, mutta hei, kiitetään Johannesta vielä kerran. Kylälle kauppoihin, kun olette tullut Helsingin keskustaan asti. Ole hyvä, sulle tuli tämmöinen korruptio suoritetta. Kiitoksia. Otaks mä sen sun, kun tämän mä sain kuolet? Joo, ei kai siinä mitään. Hei, kiitos oikein paljon, että osallistutte tänne. Meillä oli, taidettiin ylittää jo vähän aikaakin. Ja oikein paljon suomalaisten kemistien seuran puolesta kiitoksia teille kaikille. Ja hyviä kysymyksiä ja hyviä esityksiä meillä oli tänään. Moi vaan!